Herätyskello soi aamulla tiedottaen uudesta raskaasta työpäivästä. Kuinka usein tällöin ensimmäinen ajatus on se, että voi kumpa voisi jäädä sänkyyn nukkumaan. Käykö sulle koskaan näin? Mulle edellä kuvattu tilanne tapahtuu käytännössä aina, kun joudun heräämään herätyskellon soittoon. Tällä videolla kerron teille, mitä tapahtuu, jos aamulla ei tarvitsisi nousta sängystä enää koskaan. Lisäksi videon lopussa kerron, kuinka NASA jopa maksaa siitä, että ihmiset makaavat sängyssä ja katselevat telkkaria päivät pitkät. Rakastan pohtia erilaisia mielenkiintoisia skenaarioita. Jos myös susta nämä ovat mielenkiintoisia, niin laita kanavani tilaukseen. Et varmasti pety. Ihminen nukkuu suurin piirtein 1/3 koko elämästään. Unen merkitys ihmiselle on kiistaton. Riittävä ja hyvä uni parantaa niin ruumiillista kuin henkistäkin suorituskykyä, suojaa sairauksilta ja edistää yleistä hyvinvointia. Suurin osa nukkumisesta tapahtuu omassa, toivottavasti pehmeässä sängyssä. Onneksi kuitenkaan makuuasennossa vällyjen välissä ei vietetä kovinkaan pitkiä aikoja yhdellä kertaa. Välillä ihminen saattaa kuitenkin joutua tilanteeseen, jossa vuoden lepo on välttämätöntä. Tällainen tilanne saattaa tulla eteen esimerkiksi silloin, kun on loukkaantunut tai sairastunut vakavasti ja joutuu sairaalan vuodeosastolle. Kaikki ne, jotka ovat kokeneet tämän, tietävät, millaisia seurauksia pitkään makuuasennossa olemisella on. Tämän videon jälkeen sen tietävät kaikki. Kuvitellaan nyt, että heittäydyt tänään illalla sänkyysi, etkä nouse siitä enää koskaan. Yksi ensimmäisistä makoilusta johtuvista negatiivisista muutoksista tapahtuu keuhkoissasi. Jos et nouse ylös 24 tunnin kuluessa, niin painovoiman puute aiheuttaa sen, että keuhkojen alaosat eivät enää palaudu normaaliin asentoon ja painuvat kasaan. Tämä puolestaan aiheuttaa sen, että lima ei siirry hyvin keuhkoista ulos. Tämä jumiin jäänyt lima saattaa aiheuttaa sinulle keuhkokuumeen. Muista siis seuraavan kerran, kun olet kipeä, nousta istumaan ja yskiä lima pois keuhkoistasi. Pari päivää sujuu varmasti mukavasti Netflixiä katsellen, mutta jo pian sen jälkeen alkaa tulla ihossasi näkyviä ongelmia. Melko kivulias seuraus sängyssä makaamisesta on makuuhaava. Näitä havaitaan yleensä vuodepotilailla, jotka joutuvat makaamaan pidempiä aikoja, eivätkä pysty itse kääntymään vuoteessaan. Tässä vaiheessa varmasti joku ajattelee, että mitäs jos seison tai istun sängyssä. Tämä kyllä auttaa asiaa, mutta luultavasti jossain kohti makuuasento tulee vallitsevaksi tilaksi. Kerron myöhemmin tällä videolla miksi. Lisäksi meidän täytyy olettaa, että joku ihana ihminen kuskaa ruokaa ja juomaa sänkyysi ja tyhjentää samalla vessa-astian. Palataan nyt kuitenkin takaisin makuuhaavoihin. Tyypillisesti makuuhaavojen syntymiseen menee useampi päivä. Jos kuitenkin henkilö on vakavasti sairas, saattaa makuuhaavoja syntyä muutaman tunnin kuluessa. Makuuhaava syntyy yleensä sellaiselle ihoalueelle, jossa luu painaa ihoa ja näin estää sen normaalin verenkierron. Kudokset alkavat toisin sanoen kärsiä voimakkaasta hapen puutteesta. Tyypillisesti makuuhaavoja ilmaantuu lonkkiin, alaselkään, pakaroihin ja kantapäihin. Ensin iholla alkaa esiintyä punoitusta. Tämän jälkeen kudokset alkavat turvota ja iho rikkoontuu. Pidemmälle edenneet makuuhaavat ovat suuria, kraaterin mallisia ja erittäin kivuliaita. Pahimmillaan makuuhaava voi olla niin syvä, että se ulottuu ihonalaisiin kudoksiin, lihaksiin, luihin ja jänteisiin. Hoitamattomana haavoihin tulee hyvin todennäköisesti stafylokokkien ja streptokokkien aiheuttama bakteeritulehdus, joka voi pahimmillaan johtaa verenmyrkytykseen. Verenmyrkytyksellä tarkoitetaan tilaa,
jossa bakteereita on veren kierrossa ja tämä aiheuttaa vakavia oireita. Vaikka saisit antibiootteja veren myrkytykseen, niin potilaista kuolee kuitenkin noin 15%. Olet nyt maannut viikon sängyssä ja kaikki Disney-elokuvat on katsottu. Tässä vaiheessa kehosi alkaa entisestään heikkenemään. Normaalisti lihaksesi ja luustosi pitävät kehosi kasassa painovoiman yrittäessä vetää sitä kohti maan pintaa. Nyt kun olet makuuasennossa, tätä tarvetta ei enää ole. Jokainen viikko sängyssä maaten vähentää luidesi tiheyttä 1%. Tämä tekee luistasi heikompia ja hauraampia, joka puolestaan aiheuttaa sen, että ne murtuvat helpommin. Luiden tavoin myös lihaksiesi massasta häviää noin 1% jokaisen viikon aikana. Erityisesti tätä tapahtuu niissä lihasryhmissä, joita et tarvitse, kun makaat sängyllä. Esimerkiksi reidet, pakarat ja hartiat kärsivät makaamisesta todella paljon. Lihasten surkastuminen myös edesauttaa sitä, että veren sokeripitoisuutesi nousee. Tämä voi pitemmällä aikavälillä tarkoittaa sitä, että sairastut tyypin 2 diabetekseen. Hoitamaton diabetes johtaa vakaviin sairauksiin, kuten ennenaikaiseen sokeutumiseen, munuaisvaurioihin ja sydäninfarktiin. Kuukauden kuluttua kehosi on vain muisto entisestään. Luusi ovat nyt niin hauraat, että pelkästään sängystä putoaminen voi murtaa ne. Lihaksesi ovat menettäneet paljon niiden massasta. Tämä aiheuttaa sen, että ne eivät enää tarvitse niin paljon happea, joka puolestaan vähentää veren kiertoasi. Jokaisella lyönnillä sydämesi pumppaa 30% vähemmän verta kuin normaalisti. Koska kehossasi kiertää nyt vähemmän happea, tunnet itsesi todella heikoksi ja väsyneeksi, vaikka olet levännyt viimeisen kuukauden ajan 24/7. Nyt alkaa olla viimeiset hetket nousta sängystä. Jos et nimittäin nyt sitä tee, voi olla, että et pysty nousemaan siitä enää koskaan. Olet tuijottanut kuukauden samaa likatahraa huoneesi katossa. Näet sen joka kerta, kun avaat silmät. Mielenterveytesi alkaa järkkyä. Kärsit luultavasti masennuksesta, ahdistuneisuudesta ja sinua vaivaa unettomuus. Ajattelet, että jos tästä vielä selviät, et enää koskaan kiroa herätyskelloa, joka sinut herättää aamuisin. Kuukauden jälkeen et luultavasti ainakaan omin voimin nouse ylös sängystä. Luusi eivät enää pysty kannattelemaan massaasi, eivätkä lihakset suostu tottelemaan. Myös sydämesi on heikentynyt niin paljon, että se ei pysty kunnolla työskentelemään. Olet kävelevä ihmisraunio. Nyt kun olet kuullut edellä mainitut asiat, niin ottaisitko osaa seuraavaan tutkimukseen, jonka Yhdysvaltain ilmailu- ja avaruushallintovirasto NASA on järjestänyt? NASAlla on nimittäin tutkimuslaitos, johon se kutsuu ihmisiä rahaa vastaan makaamaan sänkyyn useiksi kuukausiksi kerrallaan. Saat vapaasti katsella telkkaria, pelata videopelejä tai surffailla netissä. Voit myös esimerkiksi kirjoittaa kirjan tai saattaa venähtäneet opintosi päätökseen. Ainoa asia, mitä et saa tehdä, on nousta pois makuuasennosta. Kaiken tämän tarkoituksena on tutkia ihmiskehon reaktioita paikallaan oloon ja painottomuuteen. Tämä on erityisen tärkeää, sillä tulevaisuudessa avaruuslennot esimerkiksi Marsiin tulevat kestämään useiden kuukausien ajan. Jos sinulle nyt tarjottaisiin 20 000 €, suostuisitko makoilemaan NASAn tiloissa seuraavan 3 kuukauden ajan? Koska YouTuben katsominen, varsinkin iltaisin sängyssä, on erittäin rentouttavaa hommaa, niin on valkannut sulle 2 videoa, jotka sä voit katsoa nyt. Me nähdään taas uuden, totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!